Mut tipahtaa koko laite nyt, jos mä yritän nostaa. Nyt se menee. Tiedättekö sen fiiliksen, kun ostaa jotain ja sen jälkeen tulee pieni ostomorkkis ja varsinkin jos se tuote on vähänkin vinksallaan, niin tulee semmoinen fiilis, että tuliko tehty isompikin virhe ja moka. Väliin jopa suhteessa siihen euromäärään niin voi tulla yöherätyksiä. Vähän semmoinen olo tulee välillä tässä näin, nyt tästä kaivurihommankaan, mutta ne ongelmat on kuitenkin aika pieniä. Ne pitäisi olla ratkottavissa, mutta ne ei ole vielä ratkennut. Ja kuitenkin upouus laite. Vähän semmoinen fiilis, että pitäisikö niiden olla jo ratkettu, kun ne tulee tehtaalta. Mutta se nyt on näiden kiinalaisten koneenikaan niin. Selvitellään tänään, saadaanko fiksattua kaikki ne ongelmat ja vihdoin nukuttuu yöt rauhassa. Käydään läpi, mitä kaikkea tässä on nyt vinksalla tai ei oikein toimi. Katsotaan saadaanko tänään kuntoon. Yksinäis kallistuvan kauhan liittimistä vuotaa ihan solkenaa öljyä. Sammuttimme pullon, telline on paskana. Sitten puuttuu pohja. Dieseltankin mittari ei toimi. Se näyttää täyttä koko ajan. Se on ihan tyhjä tällä hetkellä. Nopeus valitsin ei toimi. Tai itse valitsin toimii, mutta solenoidi ei toimi. Eli nopeus ei vaihdu, vaikka painaa nappia. Täällä taas on ongelma semmonen, että yllättävän pieni luku. Tilastojen mukaan vain 2% teistä on kanavan tilaajia. Mitä ihmettä? Laittakaa nyt kanavan tilauksia ja peukku ylös saman tien. Täällä on onneksi kaikki hyvin. Tää on Kubota. Miksi ei olisi? Vetäis takas tonne halliin sisään. Niin aloitellaan siitä solenoidin korjauksesta. Katsotaan, jos saadaan nyt toi nopeus vihdoin toimimaan. Avataan tuossa lattia ja katsotaan, jos löydetään se venttiili ja saadaanko me jotenkin toimia se. Musta tuntuu, että saadaan, mutta katsotaan. Nämä solenoidiviat on aika yleisiä näissä kiinalaisissa kaivureissa. Pitkä merimatka saa ne jähmettymään paikoille. Se löytyi heti. Se on tuolla noin. Tuossa kun painaa jännisnappia, niin no tuo valo syttyy. Kuuluu pikku näksy täältä. Se ei välttämättä tuohon mikkiin kantaudu, mutta kun ottaa ton piuhan irti, niin ei tule enää mitään naksuntaa täältä. Eli tossa on. Eli se pitää avaa. Ja pitää varmaan saada uusi sieltä tehtaalta kanssa. Tässä on unohtu painaa rekkiä sopivassa kohtaa. Eli mä en saanut nauhalle sitä, kun mä perkaan ja purkaan solenoidia. Mutta mä katsoin siis sen sisälle ja kaikki liikkuu ihan normaalin näköisesti. Kytkin siellä sähköt ja painoin napista ja kaikki näytti toimiva. Nyt on ihan huikea palvelu. Revistolta tuli niinku pikalähetyksenä nämä ripanuudet pikaliittimet kallistuva kauhaa. Laitetaan ne kiinni seuraavaksi. Nyt ollaan varmoja siitä, että tuo kallistuva kahvakaan ei vuoda enää. Sitten lähdetään ulos kokeilemaan, että toimiiko nopeudet. Tuossa ilmassa näyttää, että se niinku, tai selkeästi silmin nähden näkee, että se vauhti muuttuu. Laskee koneen alas ja lähtee ajamaan, niin ei perkele. Ei vauhti ei muutu mihinkään. Ihan sellainen pikkuinen nyppä se tuntuu, mutta ei mitään vauhtimuutosta. Nyt pitää laittaa oikeasti pikainen viesti Kiinaan, että nyt keksikää lääke tähän hommaan. Aina ei onneksi korjausta tarvitse kauhean monimutkaisia.
Musta tuntuu, että tähänkin paras, se on ihan vaan nipparilla laittaa täkkiin. Eli tästä puuttuu toi pohja, toi keltainen pohja, siinä on ollut tämmönen lärpäke. Ei oo enää lärpäkettä. Laitetaan tohon pari nippariin. Sitten se pysyy tossa. Noin. Joo, hei, sit seuraava juttu. Mikä se on? Polttoainetason anturiin tai mittariin, miten vaan. Joku siellä nyt on vielä, kun se näyttää vaan, että on tankki täynnä koko ajan. Puretaan, katsotaan, että kaikki on kunnolla, ettei ole mitään selkeät helppoa vikaa. Niin. Ja täällä löytyikin, hei. Mikäs tää kaveri on? Täällä on yksi tyhjä liiteri. Ja just black and yellow piuhat oli. Hetkinen, onko se irti vaan jostain? Tuolla näkyykin hei yksi liiteri. Onks tää vaan ollut irti? Fuel oil. Tää on perkele irti vaan. Hei, voiko tää olla näin helppoa? Okei, eli nyt on ohjan mukaan, mikä me saatiin sieltä. Se olikin loppujen lopuksi ihan selkeä. Eli mä vaihdoin ton keltaisen ja mustan piuhan sijaintiin tuossa liittimessä. Ja hei, tuolla taas virrat pärkkailtaan miten käy. En nyt ehkä ihan selkeästi näe tossa, mutta siis tankki ilmoittaa, että se on tyhjä, just niin kuin se onkin. Tuonne sisään kun katsoo, niin siellä on ihan muutama sentti enää dieselin jäljellä. Ui. Hop, se tulee. Joo. Mulla... Pääsin työntää suorille käsille liian aikaisin. Ai. Sitten jatketaan kaivinkoneen kanssa. Kevät jo siinä vaiheessa, että alkaa olla vähän lämmin. Talvivaatteet pois. Aika miellyttävää. Nyt tulikin aika nopea kiinnostava vastaus. Tässä on yksi tämmönen säätöruuvi, mitä ehdotti, että voisi vähän vielä yrittää säätää. Se on tässä. Eli tossa on se itse solenoidi ja tässä on joku nyt säätyyttu. Tätä piti kääntää ohjeen mukaan myötäpäivää puokierrosta. Vartti ja puokierrosta. Takas kiinni. Näille tuon koneen mukana tuolle työkaluille arvosanaksi viimeistely ja tälleen näin, niin ehkä 1,5/5. Matto paikalleen vielä. Tässä oli tuo näyttö, missä on myös tuntimittari. Ja sen mä tiedän, että jos tuo näyttö menee epäkuntoon, mä tiedän, että tunnit nollaantuu siinä vaiheessa, koska se on siinä näytössä mukana. Mulla tuli yksi kiitos sulle vaan, kuka olikaan, niin katsoja suositteli, että käy ostaa Motonetista tämmönen tärinästä käynnistävä tuntimittari. Kokeillaan tätä. Tää voi olla hyvä tämmönen backup. Tosi hieno ohjekirja ja kaikkea, mutta ei vaan jaksa lukea. Laitetaan nyt kiinni, katsotaan toimiiko. Siihen lähti. Okei, eli tää mittari näyttää nyt 0, se on just asennettu. En tiedä näkyykö, mutta siinä on 12,9 tuntia. Mä en tiedä, pitäisikö tuo lähteä käyntiin nyt kun tää hörättää. Mutta... Joo. Eli siinä vilkkui äsken, että tot ja 0,0. Eli kyllä se taas lähtenyt käyntiin. Nyt meillä on tuntimittari 2 eri paikassa, niin pitäisi olla ihan hyvä toi homma. Olisiko siinä ollut 5 vuotta akun kesto tossa? Sillä varmaan pärjätään. Alright. Sitten päästään kunnon koeajolenkille. Meillä on mikä viimeksi tehtiin toi reetti, niin siellä pitää tehdä pieni ojantynkä nyt, koska eli se kävikin niin, että nyt se kerää vähän vettä siihen, niin tehdään tuolla pienellä ojakauhalla, niin tehdään sillä, ei se mikä ojakauha on, mutta tuolla pikkukauhalla tehdään sinne pieni semmonen vedelle oma reitti. Vaihdetaan kauhaa tosta. Alkaa toki
vieläkin sujuu. Ja nyt pitäisi toimia kaikki nopeudet. Nyt ei ole enää valittamista. Okei, eli tossa selkeästi näkyy vesille lammikko. Mutta tässä nyt tää reitti. Se tulee tuolta noin ja kääntyy tosta noin ylämäkeen. Toi on ylämäkeen. Sieltä tulee vettä totta kai alas ja se nyt lammikoituu tähän näin. Niin vedetään tohon tommonen ihan pieni soiro. Silloin kun mä olin ostamassa tätä konetta, niin mun yksi ison kysymys oli, että kuinka ison kiven tällä voi nostaa? Sitä ei oikein löydy mistään. Tossa on viime viikolla nostettu kivi tosta urasta ja se on aika iso. Mä en silloin tajunnut sitä sen enempää nostella, mutta se tuli nyt mieleen, että vois katsoa, että minkä kokoinen toi on ja kysytään tekoälyltä, että paljonkohan toi painaa, jos se nousee. Joo, meni meidän ojakaivu aika lyttytys. Tää olikin niin pehmeä, että tää uppaa koko laite jo tänne. Tässä mitään, eiköhän se tuossa kesäaikana kuivu. Katsotaan saadaanko me ylös tää kaveri. Tää ei mikään pieni kaveri enää oo. Siinä hyvä. Ota se siitä. Ei tää ei kyllä enää noista, on niin fyysisesti niin iso jo. Taitaa uppoa tää suksi tonne maahan. Tipahtaa koko laite nyt, jos mä yritän nostaa, mutta se selkeästi kokeillaan nyt ihan varovasti. Nyt voi olla, että tulee YouTube-matsku, jos tää menee kyljelle jo nyt. Nyt se menee jo kyljelle. Piru. On niin pehmeä maa nyt tässä. Mites tää nyt ratkaisis? Pitää saada toi puskulieve tohon etään ainakin. Mä en edes päässyt kivelle saakka, mutta pitää ottaa mitat siitä ja mikä tää arvio, paljon tää painaa. Se mitta on, se on metri noin päin, se on 50 senttiä noin päin. Ja tommonen, mä otan keskiarvo, mun mielestä tää on niinku kolmion muotoinen tosta, niin tossa keskiarvo niinku, tossa voisi olla keskiarvo niin 45 senttiä. En tiedä paljon toi jaksaa nostaa, mutta ton verran. Ja kun näkyy, me ollaan alavaunu niin vatsaa myöden mudassa. Tää on tosi pehmeä nyt tää. Ja just sen takia mä halusin tähän tää ojan, mikä mä nyt jurasin rikki näköjään samalla. No, muuten voi olla kovaa siellä. Mun pitäisi olla löytää joku ihan teräslapio tohon hommaan, mutta hoidetaan sen tuo puolelle. Kunhan nyt ei tulisi naarmuja vaan. Tuossa lähetyksen mukana tuli muuten vara näitä hampaita. Se oli ihan kiva yllätys. Hyvä oloinen juttu. Erityiskiitos vielä Aarnolle Revistö Oyltä. Oli varsin mukavaa saada se viallinen pikaliitin uusittua saman tien. Että, tää on vieläkin, no ei tässä nyt ole kuin mitä se 13 ja vähän plus tunteja takana. Tää on ihan pirun hauskaa hommaa. Mikä tässä on? Kelatkaa, että jotkut tekee ihan niinku ammatiksi ja työkseen tätä. Mut kyllä se niinku periaatteessa, niin. Joku siinä on, että kaikki harrastukset ja hauskat asiat, niin mä en tiedä mikä niissä on, mutta sä joudut kyllä maksaa niistä. Sitten kun sä saat rahaa tai sä et joudu maksaa niistä, niin sit tulee työ. Elämän tyylisiä tosiasioita. Mut joo, en ole masennut tässä enempää. Kyllä, saatiin he kaikki viet korjattua. Olen kyllä tosi tyytyväinen taas tähän koko systeemiin. Hei, ensi viikolla jatketaan taas kaivurin kanssa toilailuun. Palataan silloin. Moro!